Mullakin on 4000 kaveria, mutta kaikki tilapäivitykset on salattu läpi jo. Et sen verran me on saatu aikaiseksi. Ei tästä tuu. Tästä ei taas tuu mitään. Tää ei vaan onnistunut. Kaikki... Kun olisi niinku passaavia osia ja muuta, mutta kun aina sitä taistelua näitten vehkeitten kanssa, kun mikään ei sovi mihinkään. Tuo nyt kun löytyisi kytkilevy, niin voitaisiin ehkä suunnitella, jos sen sorvaisi tuo vauhtipyörä, että tuo asetelma passaisi siihen ja saisi sitten mittoa nuo kytkin sylinterit ja muuta ja kokeilla, että se irrottaa. Ja saisi lyödä tuon paketin nippuun. Se olisi niin seuraavana, mutta kun mitä teet, jos on laatikollinen vääriä osia, niin ei onnistu. Ja röökin paikka. Tää on ihan selvästi Sesterveltin paikka, ei tää muuta. Ei tää... Ei auta. Auto se pakas. Eikö se ollut joku semmonen? Mä en muista. Mä en netistä kattele. Mä muistaisin, mutta kun mä en tiedä. Tää on niinku yhtä tyhjän kanssa. En mä nyt tiedä sillä... Nyt tuli mieleen, että olisiko pitänyt 100 sijoittaa. Tuleeko sä oikeesti, että mä tiedän mitä mä teen? Ei kysy, että haluatko että mä kerron täällä tässä. Hei kato! Mä oon siellä päin. Joo. Tilanneraportti. Mitähän sä kertoo, että taas on harjoiteltu porkkanan sormilla sorvaamista ja mitään ei ole saatu aikaiseksi. Ei yhtään mitään. Ei mitään. Täällä ei taas jotakin viritetä, ei vaan oo osia. On se on sama jako. Nää on sama. Joo, mutta ajattelin se, että jos mä nyt kattoo, niin siellä voisi aippia vitosella voisi ajaa toimimaan. Noin 60 miljoonaa. Hei, mä soitan, jos me saadaan tää toimii. Mitä tuo oli? Ei oo sama. Se on 58 tai 60. No, mutta molemmat on saksalaisia. Tai autoja, mistä ne on peräisin. Toinen on italialainen, toinen... Mun mielestä oli ovikuntoista. Hei! Meillä on sitten seuraavana esimerkiksi jarrut, alustasarjan asennusta. Niin, Mersussahan on tämmöiset köyhän miehen alustasarjat, eli siellä on se yläpäässä on tämmöiset kumeet, mitkä vaimentaa vähän sitä jousta sieltä yläpäästä. Ja näitä on eri paksuisia, näitä on 1-5. Ja tuolla oli 3 ja toinen oli vähän rikki ja löytyi hyllystä 2. Täyssarja. Eli nuo numerothan menee paksuuden mukaan. Sano. En mä monta kertaa. Joo, eli yläpää paikalle aluksi. Noin. Sinnepä se istahti. Henrik. Paljonko se haluaa senttarista? Paljonko se haluaa... Ei auki. Hei! Kumpi on... Minkä sä laittaisit? Minkä se
minkä se Bemarimies laittaa? Onko se sintteri, onko se yhtään, pystyykö sitä luistuttaa? Joo. Terve. Joku klopiitta jo ohi tosta, mä tulutaan nyt vähän jeesiin. Täällä on tämmönen tiimi. Oha. Ei muuta kuin lataa. Onks tää väreissä? Ei muuta kuin rupeat laittaa askia paikalle tuosta. Joo, me laitetaan. No, sopivasti tanssikengätkin mukana tässä. Kyllä, ei mitään. Me ei voida tehdä mitään, kato Rasse koko matkan klankkas kenkiä ja vaihtoi uudet naulat, nättinä sit. Tos pihalla se vetää ankkakävelyä, ettei tuu kuraa. Siihen mä olin palamassa, että tultiin täältä etelästä tapailemaan vähän vanhaa ystäviä, niin me katseltiin noita teidän aikaisempia videoita ja katselin viime jaksossa ne pumppuhommat, mutta siitä puuttuu aivan kokonaan tällaiset. Näitä on vielä 5. Näitä on vielä 5. No, tiedätkö mitä? Nämä on merkkitulppia tai ytriumit. Mitä? Mitä ne on? Näillä saa sitä palamista vähän niinku hallittua. Noin. Tosta kun ruuvaat, niin 100. Ei, kun tiedätkö sä ruvaa irti tuo ja tee lappusia ja hitsaa kiinni. Joo. Kai se hitsiä aikuinen mies Helsingistä osaa käyttää. Voisi olla ehkä parempi, että joku muu hitsi. Kummalla mä vedän? Puikolla. Onks se tiki? On tikki, mutta mitä sä tikillä, kun tuolla on kunnon mikkikin? No, mieluummin tikillä vedän. Eikö toi valurautaa? On. Se on kun antaa lämpöä vaan, niin kaikki pysyy. Kyllä mä tiki on. No, se on mulle justiin sama. Noniin. Siellä on toilla puolella taitaa olla vehkeet. Ota moottori kantoon sit. On se hitsikin vetää tänne. Joo, mut se on oikeesti semmonen homma, että se kannattaa melkein. Eikö tää tulppaa aika kivan näköinen? No pojat värkkäisen, mä tuon hylkäsen niinkö ihan On se toivon luultavasti pidempiikäisen, mutta se vähän mikillä tölii siihen. Murtuu irti. Vedään tikillä kova Poika Onks se mitä lankeaa? Ihan normilankaa. Mustaa? Niin. Joo. Siis vai mihin? Tikki? Niin. No on siellä vaikka mitä. Noniin. Mitä sä haluat? Ihan vaikka mitä. No se on siellä vaikka mitä. No lyödään. Tää muoto on vähän tämmönen kompleksi. Miten se istuu se panta siellä, kun kelle pitää pantaa? Mitä se on se holki sinne sisällä? Sitten siellä tulee kauluri ympärille. Se on kiva hitjata siihen kiinni. Jos tää nyt toimii. Minä mistään mitään tiedä. Kokeillaan. En mä tiedä toimiiko tää, mutta saa sitä kokeilla. Mullahan täällä nyt jarruremontti täällä käynnissä ja tuntuu olevan aika herkkiä nämä, että oikein kivasti lähtee kaikki eheänä ja taitaa pitää kilometrilukema paikkaansa. Niin vams sinne hitsaa turvaa. Mä heiluttelen niin. Jos näyttää, että tulee liian hyvää saumaa, niin mä rupean heiluttelemaan tämän muuta. Mä kokeilen. Sitten miehisä haukutaan sun paskaksi hitsariksi. Mikähän oli? No, katsotaan. Hirve. Se on nyt vartin moittinut vehkeitä, kato. Se vähän niinku turvaa omaa selusta. Oho. Hop. Nyt on muuta. Pitäisikö sulla ottaa tasavirta sinne? Joo, niin siellä. Lähet puhut se rosteria sun. Mikäs näistä on DC? Tikaa CD päällä. Ja kooripaino. Nyt on. Onko se nyt tasainen? No niin, kokeile. Mihin kohtaan? Vähän ainetta lisää. Kyllä tää kolmauksen hyvä on. Tää tiki. Mikatronikkihan on uutta. Asiallista. Kyllä sä hitsataan saa. Tervetuloa tiimiin! Ei voi Mersun levyä laittaa Pemarin laatikkoon. Miksei? Se on 26-porinen Mersu. Niin? Se on 10-porinen. Tää on Bemarit ZF Aski. Mut otat, niin joo, otat Bemarin ton laika ja sitten... Joo, mutta siis M5 asetelma tulee. Joo, sassi.
Minä tiedän. Joo, Sassi. Se on M5 asetelma ja sitten 91. vaan mä tiedän, sitten tuli M5 kytkin kanssa levy, mutta se oli kato väärällä porilla ja onneksi nyt tuossa käytiin, itse asiassa löydettiin uusi kytkilevy, löydettiin sintterilevy, niin tuolta kebab-ravintolasta. Siellä oli jollain jenkkimiehellä jäänyt pöydälle, kun se oli tilannut isolohkoperunat ja paistiraivot rasvassa kytkinlevyjä. Niin yksi levy oli jäänyt pöydälle. Meillä olisi ollut niitä levyjä useampi. Mutta Jätkät ei sano mitään, ne soittaa tänne näin, että tulkaa käymään. No hae! Hakemaan, menee 10 tuntia tästä Helsinkiin. Ja takas varmaan 12. No missä me ollaan nyt menossa? Auto maalattu, alustasarja asennettu tai madallusjouset on asennettu sinne uudet HTR ja uudet levyt palat eteen taakse. Eli nyt laitettiin jäähdytetyt levyt eteen, että on lain mukainen. moottori on nipussa ja kansi on käyty läpi ja männät on käyty laakerit. Koko paketti kasattu ja laatikko on tilattu ja kytkiasetelma on vielä vähän sovitusvaiheessa, mutta se saadaan piakkoin ja saadaan paketti nippuun. Ja Saataisiin ruveta sovittaa se tuonne keulalle, niin saadaan tuossa vähän keppejä, Pemarin keppiä saada mallaan pitääkö olla aina takapenkkiläinen mukana vaikka se vaihteessa?